Tässä ovat ministerien jättivelat ja suuret osakesalkut. Usealla on yli 300 000 euroa lainaa. Niin, en tiedä mitä te olette mieltä siitä, että jos jonkun pitäisi hoitaa Suomen talouskuntoon, ja hänellä itselläkin on niin jättimäinen määrä velkoja, ja sitten on vielä, niin kuin, että ostellaan kivoja asuntoja ja kaikkea muuta siitä, niin eduskunta talon vierestä, niin kuin Henrikssonilla näyttää oleva kaikkiin näillä meidän kivoilla poliitikoilla. Se vähän huolestuttaa, koska loppujen lopuksi voiko se sanoa, että onko ihminen itsenäinen, jos on velkanarun varassa, jos mitään vaikka koiraa ja koiran taluttajaa, niin jos koira, koira niin taluttaja päättää ottaa, sen ö, se ketjun silleen, tiettyyn suuntaan, niin se koira vaan lentää sinne suuntaan, eikö näin? Ja velka on jännä, se ei ole näkyvää, mutta se on kuitenkin sellainen, että jos tiettyyn suuntaan vedetään, niin oi, että jos oot uutisia uutisia joka päivä, tykätkää luukkarisen videoista, jakakaa luukkarisen videoita ja tilatkaa Luukarisen kanava, saatte uutisia joka päivä ja muutakin vähän hörpöket ja jos kuule haluatte mennä noissa alhaalla linkkejä tuolla näkyy kaikkeen pitsuteen ja muihin paikkoihin, jossa ei kuule näitä meitä pännätä pois, täällä on vähän näitä ollut näitä pännäämisiä vaikka mitä bittien katoamisia ja muuta, niin arvostaisin jos menette sinne, mutta nyt selvitetään miksi Suomessa on kaikki niin perkeleesti. Eli IS selvitti pääministerin Sanna Marinin hallituksen ministerien sidonnaisuudet, velat ja osakeomistukset. Usealla ministerillä yli 300 000 euroa lainaa, niin myös Anna-Maija Henrikssonilla, joka on hiljattain osannut Helsingistä asunnon. No hyvä. Hyvä, että näillä meidän ministerillä ja kaikilla muilla siis on ainakin prioriteetit kunnossa Suomen valtion hoitamisessa. Myös Maria Ohisalo otti vasta asuntolainan sijoitusasuntoonsa. Erittäin hyvä. No ei siinä mitään, että ottaa asuntolainaa, mutta samaan aikaan mietin sitä, että eikö, jos miettii että ihmisiä, jotka koko ajan ottaa vaikka velkaa Suomen valtiolle ja sitten ottaa velkaa itselleen, ne elää kuin viimeistä päivää. En tiedä, että tässä on joku huono resepti tulossa. Sanna Marinin SDP:ltä. Hallituksen ministerien sidonnaisuudet, velat ja osakeomistukset vaihtelevat suuresti. Osalla ministereistä ei ole osakeomistuksia, toisilla niitä on reilusti. Siis ei juuri ole, ja kaikilla näillä jonkinlaista mahdollisesti, on, en tiedä. Yli 300 000 euron lainoja on useammalla ministerillä. No siinä on aika paljon maksettavaa. Siinä on aika paljon röllerettävää ja politikointia ja muuta sellaista. Mutta sehän on jännä, jos sulla on hirveästi velkoja maksettavana. Se on vähän niin kuin, tietkö, hi joku, tietkö hiiri on käytännössä siinä oravan pyörässä, silloin ainakin syy juosta eteenpäin nyt siinä oravan pyörässä, eikö niin? Näin isot yrityslainat ovat melko harvinaisia, sillä vain reilulla 60 000 asuntokunnalla on velkaa yli 300 000 euroa. Ei ole siis paljon. Ilta-sanomat esittelee valtioneuvoston kertomat sidonnaisuudet viestimään tiedon mukaan. Lisäksi jokaisen ministerin avustajalle lähetettiin kysymys tuoreista muutoksista sidonnaisuuksissa. Hieman yli puolet avustajista tarkisti muutokset sidonnaisuuksissa, eli mitä nämä velat ja muut. Siis ai ai ai, siellä saa mennä. Ja katsotaan mitä sitten sanotaan. Esitellään valtioneuvoston perustuslaissa mukaan ministereiden on viivytyksettä nimitetyksi tultuaan annettava eduskuntaa varten selvitys elinkeino toimistaan, omistuksistaan, yrityksissä ja muussa merkittävästä varallisuudesta. Mutta on hyvä, että me voidaan tietää, että juuri minkälaisia henkilöitä nämä on. Ja jos mä miettisin sitä, että vaikka laitetaan henkilö puolustamaan Suomen taloutta, rakentamaan Suomen taloutta, niin jos, jos kaikki näistä on tällaisia velkaa, velkaa käytännössä orjuudessa eläviä ihmisiä, niin se on vähän huolestuttavaa. Osaavatko nämä ihmiset, jotka välttämättä ei välttämättä osaa sitä penniä pyöritellä, niin osaako ne pyöritellä Suomen taloudessa? Voisin itse kyseenalaistaa ainakin sen, mutta eihän sitä kunnolla saa. Viime aikoina ministeriöiden asuntolainet ovat ottaneet sisäministeri Maria Ohisalo vihreiltä. Kuule, se on se vihreä laina, se on se ai, että rahahan on vihreän värissä. Kuule, oikeusministeri anna ja Henriksson, kuule, RKP. Oisalo on viimeisen sidonnaisuusilmoitustaan täydentänyt ministeri. Ministerillä on puolisonsa ST1 uusiutuvan energian liiketoimina yksikköä, kun siis uusiutuva energia, se on niin ihanaa, kun se on uusiutuva. Jos siis oikeasti on, en tiedä. Johtava Mika Johanssonin kanssa lainaa situsasunnossaan 279 000 euroa. No se on hienoa. Ohisalolla on myös, kato, tää se juttu, veronmaksajat maksaa. Niin paljon lainaa vuotta, kun vaan veronmaksajat maksaa, eiks näin? Oisalolla on myös asuntolaina puolensa kanssa 450 000 euroa. Oisalolla ja on siis lainaa kahdesta asunnosta yli 729 000 euroa. Se on siis älyttömän hienoa. Hyvä Suomi! Tätä varten me maksetaan veroja, että nää saa vaan noin. No eihän se mitään. Kato, mutta asia on näin. Ö, mä itse kritisoisin kyllä sellaisia henkilöitä, jotka ottaa jättömäisesti velkaa ja tekee kaikkea sijoitus. No ehkä en tiedä, ehkä niillä on joku suunnitelma saada se takaisin muuta kuin pelkästään se omasta työstään se niin kansan verorahoista saamisella jutulla. Mutta mä toivon todellakin, että näin on. Ja varmaan onkin monella, mutta se on se juttu. Mä itse en, en tiedä, mikä fiilis teille tulee siitä. Tosiaan nykyään kaikkien pitää ottaa velkaa, et saa yhtään mitään. Tämä on se tämän järjestelmän hauskin juttu. Rinteen hallituksessa aloittaessaan Ohisalolla oli asuntolainaa 55 euroa enemmän kuin pari oli onnistunut lyhentämään asuntolainansa, joten pari on onnistunut lyhentämään asuntolainansa hyvin. Jee! Siellä se on vähentynyt. Ohisalon situssalkun markkina-arvo oli marraskuun lopussa 26 000 euroa hallituksen aloittaessa. Ohisalon salkun markkina-arvo oli 11 000. Se on jännä. Nämä on niitä NS-etuihmisiä, niinku, jotka on niinku, tässä Henriksson siinä hammasparjansa kanssa. näin. nämä henkilöt on sinänsä aika vähän varaisia miettiä, jos oikeasti mitään isolla tasolla. En siis mä, mäkin oo aika köyhä möhököle, mutta ei se ole voi mitään. Mä mietin vaan sitä. Luul Mä olisin luullut, että näillä olisi ollut enemmän, mutta siis sehän on, jos on, käytän manne kiinni käytännössä, siis edustaa jotain tällaista löllötystä ja näilläkin on näitä avustajia ja kaikkea, mutta siis monet, ei kaikki, mutta jotkut näistä on vähän sellaisia, jos sanotaanko, en tiedä, ajatteleeko nämä välttämättä kaikkia omia päätöksiään itsenäisesti, mutta Ainakin siis se rahamäärän osalta voisin sanoa, koska siis en tiedä. Mutta toisaalta, toisaalta ei sitä tiedä. Ehkä nämä on tavallisia ihmisiä, jotka vaan ostaa Helsingin paikoista näin isolla. En tiedä. Henriksson osti niin ikään hiljattain tilavan yksiön Helsingistä kahden kilometrin kävelymatkan päästä eduskuntatalolla. Olen kuullut, että siellä on hyvin kallista seutua alueesta. Hän kertoo, ettei ole ehtinyt vielä päivittää sidonnaisilmoituksiaan, vaikka se on ollutkin mielessä. Valtioneuvoston sidonnaisilmoituksien mukaan Henrikssonilla on... Äh, 120 000 euroa asuntolainaa ja 30 000 euroa vapaa asunnon laina. Se on jännä. Me ollaan oikeasti aika kuseessa, jos me mietitään sitä, että meidän kaikki nämä ihmiset siellä, no ei kaikki, mutta näyttävästi ainakin isot henkilöt, niillä on vaan lainat, lainaan, perustun kaikki, laina, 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 niin kuin se tv oleva mainos sanoo. Älkää, ei kannata ottaa sitä pikavippiä, mä sanon se, koska se, ei, se ei kuule, kuule päätä hyvin, mutta mä sanon vaan sen, Eikö me, on varmaan meillä joku sellainen henkilö, joka ei ole täysin velkakurimuksessa, mutta mä sanon, että sellainen henkilö, joka on velkakurimuksessa, niin se tekee kaikkeensa tietenkin, että se bisnes pyörii ja muuta pyörii, eihän kaikki velkaset ole täysin niin sieluttuimia möllikäisiä, mutta mä itse ainakin näkisin sen, että että siellä valtion johdossa pitäisi olla sellaisia henkilöitä, jotka ei ole riippuvaisia aina jostain asioista, riippuen tietenkin miten se on tehty. En mä tiedä itse, ehkä mä näen tälleen, mä en välttämättä tiedä kaikesta mitään, mutta en tiedä jotenkin sellainen kontrollin vaarahan siinä on, että se, joka sitten omistaa sen velan, niin en tiedä pystyykö siellä löllitellä asioita näille henkilöille. Valtioneuvoston sidonnan mukaan, eli 225 000 on tullut lisälainaa, mutta on sitten toisessa vaakakupissa omistusosake Helsingissä, jossa asun viikolla. Henriksson sanoo, että niillä on monta asuntoa, hihihi, hohoho, ei siinä mitään, se on hyvä, että omistaa ja ansaitsee, siis mä en tiedä, en sinänsä tiedä, jos, jos tekee huonoa duunia Suomen talouden hoidossa, en tiedä, pitäisikö se olla se aika välttämättä ostaa asuntoja, en tiedä, onko, onko kritiikki nyt ihan täysin mutkatonta, mutta juttu on siinä, hän, ö, ö, haluan asua keskustassa niin, että pystyn kävelemään sekä eduskunta että ministeriön. No se on älyttömän hyvä, kuulostaa todella, todella siis, no saahan sitä, en tiedä. En tiedä, kyllähän kaikki me halutaan päästä kävelemään, mutta kato, nykyään, nykyään kaikkien pitää ottaa sitä talousasioita, mutta muutenkin ihmiset on menettänyt töitänsä näiden koronajuttujen ja kaikkien irtisanomisia ja muiden vyötä, niin se on hyvä tässä vaiheessa alkaa sitten hirveästi sijoittelemaan ja ottamaan niinku, kun ne niinku esimerkki. Siis valtioihmisten pitäisi olla esimerkkiä, En tiedä, onko nämä onko sinänsä sellaisia henkilöitä. Omistusasuntoon otettu laina on henkilökohtaista, no sittenhän sitä ei voi tietenkään sanoa yhtään mitään. Henriksson sanoo, että omistusasunnon hankinta on viivästynyt kansanedustajan toimen tulisuus. Vaikka kansanedustajan ansiotaso on hyvä ja ministeri vielä parempi, sanoo Henriksson, että vasta saavutettuansa elämäntilanteessa hän uskaltaa melko riskittä hankkia omistusasunnon. Niin, en tuohon sano mitään, mutta sanon vaan sen, että aika paljon rahaa ne nostavat ja siis ymmärtääkseni, jos ministeri on, niin sehän ministeri nostaa eläkettä siinä heti niin kuin jatkuvasti koko ajan sen oman duuninsa jälkeen, että, että sillä lailla, että sinänsä, ei, ei ole riskistä, en välttämättä puhuisi. Katson, että tässä, ettei tässä ole riskiä, mutta tulisikaan, vaikkei tulisikaan enää valituksi. Kato, se on se juttu. Kato, rahaa. Raha, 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 No ei siinä mitään, kyllä mäkin varmaan strategisisin hirveästi, että oh, mä saan hirveästi tätä nyt ministerirahaa, ja nyt mun pitää miettiä, vaikken valittaisi, tulisi valituksi, niin silti minulla on rahaa, että voi tehdä rahaa, että voi tehdä rahaa. En sitä tiedä. Kato, eihän sitä tiedä, mutta valta korruptoi, niin kuin ne sanoo. Mutta en, mä en tiedä. Henriksson myöntää, että moni vivystää viivystää omistusasunnon hankkimista, mutta kun varmuutta edustajan toimesta jatkuvuudesta ei ole. No siis niin, se on niin, niin. Mutta en mä tiedä, pitäisikö siinä olla sinänsä niin väliä. Juu, koska homma on tämä. Se isoin juttu, Okei, jossa jos sä käyt, eduskuntatalossa edustamassa Suomea, niin sinne voi mennä ihan, tietkö, vaikka ratikalla tai junalla. Tai no en tiedä, jotkut menee taksilla, kun näyttävästi taksilla kaikille. Mä, sen, mä sanon vaan sen. Pitääkö siinä olla niin hulppea elämä, kun jotkut näistä, kun mä oon käynyt siellä, oli sellainen tutustumispäivä, mä kävin siellä, siinä oli kaikkea, ää, että, siinä oli sellainen liikunta niin liikuntakalenteri niin kuin se alakoulussa siellä niille kaikille näille kansanedustajille ja muille kaikille, että nyt aamulla on jumppaa, iltapäivällä on jumppaa. Pää ja muuta kaikkea, niin niinku, niin ei, ei, ei mun mielestä se ainakin henkilökohtaisesti, jos mä näkisin tän, että näiden edustajan, edustajan ihmisten elämä ei pitäisi olla sellaista ruhtinaiden elämää, vaan pitäisi olla sellaista niinku kansanpalvelijan elämää. Kyllä, ne on, ne on töissä meidän, meidän työpaikalla, eli Suomessa, ja me maksetaan niille palkkaa verorahoista ja kaikesta muustakin. Ministerillä on muutamia osakesijoituksia, joista tulee esimerkiksi mieleen nimi Stage Zero Oy. Kyseessä on Henrikssonin diplomi-insinööriä työskentelyjen veljen poikien tekoälyyhtiö. Jee, Tekoäly tuntuu, että jos tuntuu että tällä hetkellä, että meidän Suomea johtaa tekoäly, sanotaanko. Taitaa, Taitaa olla niin hyvällä mallilla asiat. Ministeri kertoo lähteiden mukaan, että luotti yhtiöön, kun omalla panoksellaan auttaa yhtiötä ja ryhtyy osakkaaksi. Se on hienoa. Siinä ei tietenkään mitään conflict of interest. No, ei siis, en mä nyt voi väittää mitään tietenkään. Mutta saahan niitä ministerit auttaa omia sukulaisia. Ei siinä mitään. Mutta toisaalta kun miettii, jos, jos, jos vaikka äiti tai velenpojat tai mitkeli on ministeri, tai, tai kuka tahansa on ministeri suvussa, niin sit se voi edes auttaa tiettyjen asioiden saamista, tietenkin ei siinä mitään, saahan sitä kun tiedätkö, kansa, kansa ma, äänestää henkilön sinne, niin kaihan sitä, tietenkin ne verovahdat, mihin niitä muuhun käytetään kuin pelkästään omiin juttuihin en nyt voi noin sanoa, vähän rumasti tuli sanottua. En tiedä vielä mitä sitä tulee, mutta kovasti yhtiö on kasvanut se on ihan tädin ja kummitädin jo, ihan, joo, panostus, erittäin hyvä. Lisäksi Herrikson omistaa muussa Fortumia, Telia, ja kuule, siellä on Stockmania omistetaan. Ministerien sidonnaisuudet, velat, omistukset. Pääministeri Sanna Marin, Marinin valtioneuvoston mukaan on 406 1000 euroa asuntolainaa ja 92 000 asuntolainaa. Sen sijaan pääministerillä ei ole muita selvittää kuten osakeomistuksia tai omistuksia yrityksistä. Ne rahat on vaan siis ja, ja, kato, raha tulee sitten tilille. Tietenkin kun on pääministeri ei siinä mitään. Pääministerin avustajan mukaan sidonnaisuuksissa ei ole tapahtunut muutoksia. Erittäin hyvä, erittäin hyvä, mutta velkaa riittää, kun ai että, jos tollanenkin summa olisi kädessä, niin sanoisin, että wuhuu. En tiedä toisaalta, en, mä mikään supervarakas, eikä nyt rahasta saa alkaa möhläilemään. Mutta mun siis pointti tässä, niin kun mä vaan vitsailen koko ajan tässä, mun, se pää ja vakava pointti on siinä, että jos on henkilöitä, jolla on niin hirveät asuntolaita, niin ottaa velkoja niin paljon, toisaalta vaan kai ne niin lyhentääkin niitä, mutta en tiedä, onko siinä sitten velkojen selvittäjäksi. En tiedä, kulttuuriministeri Saarikko, sidonnasilmoituksena asunto-osake Espoossa, omakotitalo Oripäässä, asuntolainaa hänellä on 393 000 euroa yhdessä puolisonsa kanssa, lisäksi Saarikollaan asunnon peruskorjauslainaa 97 000 euroa, josta yhdessä puolisonsa kanssa asuntolainaa 25 000 euroa niin ikään puolisonsa kanssa, en tiedä. Onko tämä nykyjärjestelmä vaan, että sulla on pakko olla velka? Ollas, onks, onks, on, en mä tiedä, onko mä jotenkin niin urpo, kun mä ajattelin, että jos mä haluan, mulla on sellainen hyvä tilanne tällä hetkellä, että mun ei käytännössä tarvitse ottaa velkaa ollenkaan. Että, sinänsä siis mun mielestä se on hyvä tilanne. Kaikki ei pitänyt, kaikki jotkut pitää mennä töihin ja muuta. Mutta samaan aikaan siis mietin, että jos mä saisin tollasen tulotason kuin noi, niin meikäläisellä menisi varsin hyvin, en tiedä. Äh, ihan hyvin, tosiaan omistusasunnot ja muut, se on eri asia, sehän on aina sijoitus, niinhän se ajatellaan, mutta se juttu on siinä, en tiedä, onko se jotenkin pohjalla väärässäkin. Lee Li Andersson, uh, tietenkin vasemmistoliitto, kommunismin hieno ideologia ja muuta kaikkea liittyy näihin hyvin hyvä, että hänellä on varmasti talous kunnossa. Uh, kaikki omia, en tiedä. Asunnossa lainaa 110 000 euroa, kesämökissä 39 000 euroa. Ministeri avustajalta ei saatu päivitystä siitä, onko sidonnaisuuksiin tullut muutoksia. Moni, no niin, meidän kaikkien ystävä, ja tietenkin ei ole mitään rikosta tehnyt, niminen Pekka Haavisto. Minä en ole rikosta tehnyt, minä olen vain siinä hymyilen. Haavistolla on kiinteistöihin peruskorjauksiin liittyvää velkaa yhteensä 560 000 euroa. Hän omistaa kiinteistön Helsingissä kolmasan maatilakiinteistöstä Tampereella. Wow! No joo, omistusta riittää. Eli Haavistolla on yhden osakkeen omistus Lumituuli Oystä. Ja oma toiminimi, jehu, se on Pekka von Haavisto. Äh, IS ei tavoitellut Haaviston avustajaa, joka voisi kertoa asioista. No miksi hän? Mä sanon, että kun siellä nyt äänestettiin siitä, että sekin oli niin yllätys taas kaikille, että... En tiedä, jotain tässä on nyt ongelmaa, että tämä siis henkilö, joka teki käytännössä perustuslaillisen vastaisen asian, niin ei joudu sitä ongelmiin. Kyllä mä siitä Pekasta tuun vielä puhumaan lisää, kuulee? Peria perusvalvonministeri Kista Kiuru oi 102 000 euroa ja 144 000 euroa. Avustaja ei tavoitettu päivämäärään mennessä. Työministeri Tuula Haatanen, mä en ole nähnyt tätä, on nämä ministerit on tällaisia, ne vaan vaihtuilee, mä en oikeasti mä tiedä, onko mä jotenkin niin pöhkö, että mä en ole huomannut Tuula Haataista. Ministeriavustajan mukaan Haatanen ei toimi enää Hokelannon edustajiston jäsenenä Suomen kansallisoperan säätiössä eikä alkon neuvostossa tosin kuin vuoden takaisesta sidonnaisuuksista lukee. Hei, tää ihminen tälle ei oo velkaa. No niin, nyt on pakko antaa ensimmäiset taputukset. Jee! Hyvä! Hyvä tuula! Hyvä tuula! Vihdoinkin joku, joka ei oo ihan täysin velkaisyövereissä. syövereissä. Saatako... ehkä mä nyt sano. Kato kaikilla ihmisillä nyt kun nykyjärjestelmät kaikki pitää ottaa asuntolain, että muut ihan ymmärrettävät että ihmisillä on velka. Mutta jos on ihmisiä, jotka yrittää laittaa Suomen asioita kuntoon velaissa ja muissa muista, heillä ei itelläänsä pitäisi olla sitä velkaongelmaa. En tiedä, onko jotenkin niin vanhan aikaan, että mä ajattelen että tällä lailla, en tiedä. Eli kerministeri Mika Lintilä. Lintilä on 90 000 euroa henkilökohtainen asuntolaina, yhteysvakaus, tyttärensä 120 000 euroa asuntolainaan. Hänellä oli merkittäviä omistuksia. No niin ja maa- ja metsätalous, mä en oo tätäkään, en tiedä. Tuossa kun nämä ministerit vaihtuu niinku sukat jalassa, niin kuule, mä en tiedä, niin mä tätäkään ihmistä, mä oon nähnyt, nähnyt, tästä nimen, mutta en oo tätä naamaa nähnyt. Lepällä on kiinteistöä hankintansa yhteensä 540 000 euroa puolisonsa kanssa, hänellä on omistuksia Teliaan, Kemiraan, Metsäliittoon, Tuottaja maitoon, lepällä on peltoa, hehtaaria, aika paljon metsä, oi siinä on kyllä. Siinä on kyllä ihme omistajahenkilö, kyllä keskustalta löytyy, kuule näyttävästi. Lepän avustaja ei vastannut Iesen kysymyksiin, no ei ihmeellistä. Kuntaministeri Sirpa Paatero, no niin Paatero, kerro, kerro, kerro Paatero, onko tulossa pouta. Paaterolla on asuntovelkaa yhdessä 250 000 euroa Kotkan asunnosta. Hänellä on sijoitusvakuuksia noin 190 000 euroa osakeomistuksissa ja osakeomistuksia Kotsura Oyssä. Mikäs on tää Kotsura? Mua ihan kiinnostaa. Kotsura Oy. Mua myös kiinnostaa se uh, pahaaviston yritys. Käydään sekin vielä kattomassa. Kun me ollaan tällaisia uutisveikkoja, eikö näin? Kotsura. Mitä me löydetään Kotsura-nimellä? on oh, niin, joku jotain, jotain. Kotsura Oy. Löydetäänkö me mitään? Uh, yritystaloustieto. Y-tunnus. Uh, uh, mitä ihmettä, se yritys tää on? Käytännössä Kotsura on perustettu 2013 uh, raken, uh, rakenteellinen rakennetekninen palvelu tilikautena, paljon rahaa, mani mania, erittäin jännä. Sitten mitä sitten käydään katsoa vielä se äh, meidän kaikkien möhkälle möhkälle haaviston lumituuli, oi, löytyykö siitä, se on oikein, oikein, oikein fansiname, kuule, lumituuli. Varsinaisen yhtiökokouksen kokous pidetään lauantaina, katsotaan mikä lumituuli on yssä. Suomen ensimmäinen suurin mistä on tuu tavallisten omistamalla, joo, uhu. Kato, yhti, eri energiayhtiöitä. Se on hyvä, että on ollut itse, vaikka, onko se haavisto nyt ollut missään päätöksissä, kun energiayhtiöt liittyy. En oikein ole koskaan varmaan kuullutkaan. En. En ole kuullut. Tämä on ihmeen lista. Mennään takaisin tähän uutiseen, koska siis täällä ja lista jatkuu vielä. Kyllä tässä löytyy vielä. Valtiovarainministeri Matti Vanhanen. Vannasella on rakenneteilla oleva omakotitalo Nurimjärvellä ja se varten sopinut asuntolainasta, joka on nostanut 11 000 euroa. No ei kovin paljon verrattuna noin muihin. Vanhan omistaa ilkkayhtymän osakkeita 211 kappaletta ja saa työeläkettä yksityisistä työsuhteista. Hänellä on myös muutamia luottamustehtäviä. No niinpä niin, kato, vanha tulee kaikesta eri puolilta, monista paikkaa. Kuulee. Antti Kaikkonen puolustusministeri on Kaikko puolen paritaloasunnosta Tuusulassa on 350 000 taas menee siihen satoihin tuhansi ää, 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 ää. pohjoismaisten ää, yhtiöiden tasa-arvon Mikä? Mikä on pohjoismaisten yhteistyön ja tasa-arvon ministeri? Mikä helvetti se on? Oh, Pohjoismaisten yhteistyö tasa Blomqvistilla on 70 000 euroa yksityisen lainaa liittyviä 480 000 euroa. Siis mistä näitä tulee? Na, miljoonia, miljoonia euroja edestä näitä ihmisiä tällä. Ja sitten samaan aikaan niin kuin mitä ne on oikein saanut? Velkat, velat kasvaa ja kaikki vaan lähtee lentämään. Eiks näin? näin? No niin, Eurooppa ja omistaja, ohjausministeri. Tytti Tuppurainen, joka sanoo, että se kansallisvaltio on vanha huono juttu, kuule. Niin Tuppurainen on 385 000 euroa. Kyllä, aina kun näkee tuon tuppurasen katseen, siinä näkyy sellainen niin intellektuellismi ja sellainen, että hän, hän varmasti todellakin on silleen, niin kuin, mmm, olen selvällä päällä tänään, kuulee. Ei sitä tosiaan haukkua ihmisiä. Eihän me siis haukuttukaan ihmisiä. Asuntolaina Oulun Helsingin asunnosta. Asunto velkaa velkaan yhteensä hänen miehensä kanssa. No hyvä, hyvä. Aino Kaisa Pekonen. Uhuhu taas vasemmistoliitossa kuulee, eikö työläisten oikeudet ja muut, mitä ne vasemmistot mitä ne vasemmistot ajattelee nykyään. paikkojen lainoja on yhteensä 385 000, taas ihan hirveä iso summa, ne summat aika eroilee, näyttävästi vähimmät summat on, ö, oliko keskustalla, jos mä ymmärsin oikein. Ja tällä ei niin tietenkään perusuja enää, niistä ei tiedetä, en tiedä onko niillä satojen tuhansien, tai kristillisdemokraatteja, ei sitä tiedä, voi kukkarat yltää taivaaseen asti, ei sitä tiedä, mutta ainakaan täällä Ministeriöllä näyttää olevan sellainen tilanne. Y-kehitysyhteistyön Ville Skinnari. Skinnarilla on 143 000 asunnon. korjaslainaa on 21 000 hänenlaiseksi muita lainoja. Kuule, kuule, kuule. Skinnarilla on myös omistuksia muutamassa yhtiössä. Sehän on aika hienoa. Jee, yeah. raha, raha, ropise, pili, pili, pom. Mutta mitä sinä on tehnyt ansaitakseen sen rahan? Onko ollut töissä valtiolla? Ja valtiolta ke, minne tulee rahat. Mistähän valtiolle tulee rahat? Niin, en tiedä. Voi olla, että en tiedä näistä yhtään mitään. Voin olla, että puhun ihan puuta heinä. Liikenneviestintäministeri Timo Harakka. 301 000 euroa. Hänellä on merkittävä osakemistus useissa rahastoissa. Harakka on muun muassa Harviassa, Nokiassa, Koneessa, Hokelannon edustajistossa. Jei! Lisäksi Harakalla on sijoitusasuntoja muun muassa Jyväskylässä ja Helsingissä. Wow! Ympäristö- ja ilmastoministeri. Kiva, että meillä on ilmastolle ministeri, koska siis meidän ilmastonministeri, ne katsoo ylöspäin niin kuin sellaisia... Oi, ilmasto, minne menet? Älä katso, aiku se näkee pilve, joka lentää taivaalla. Älä mene ilmasto, älä katoa! Okei. Okay. Mikko on yhdessä puolisossa kanssa pieni 15 000 euron asunto. No, no, hyvä, että se on sentään ollut ilmastoystävällinen. Ei ole niin hirveästi laina. Äh, sieltä ja 60, 000, no nyt meni vähän isommaksi. 60 000 euron laina, en on koskaan sieltä tässä mökissä. Hän on myös lumituuli-yhtiössä. Wow, wow. Ja lumituuli, jos muistatte, on Pekka Haaviston tuuliyhtiö. Jei, tavallisten ihmisten yhtiö. Wow! Kuule, varmaan jokainen meistä on niinku ministereitä ja muutenkin tehnyt kaikkea al juttuja Siis ihan kuulostaa tavalliselta, tavallisilta ihmisiltä. Mä sanon sen, nämä ihmiset on tässä menossa, näillä on, nämä käytännössä rahaa ja rahaa, rahaa ropisee ja siellä ne, siellä ne menee. Henkilökohtaisesti, jos minä, tietenkään minä en tiedä mistään mitään, mutta jos olisi joku ihminen, joka haluaisi Suomen ää, käytännössä, että velka menisi pienemmäksi ja muuta sellaista, eikö siellä ää, velkaa hoitamassa pitäisi olla sellaisia, jotka ei, käytännössä olisi velkaisia. Ainoa, joka näytti, että sillä ei ollut velkaa, nyt me vielä taputetaan sille uudestaan, missä se on se henkilö. Onko se tossa. Uh, mikä se näistä on, ei tuo, ei tuo, Harry Potter, kuka se on, kuka se näistä nyt olikaan, Tuula Haatanen, kyllä mun on pakko sanoa Tuula Haatanen, että nyt on tullut hyvin järjesteltyä, ei ole velkaa ja kaikilla muilla on, eli en tiedä pitäisikö, tässä on niin kuin monta näitä ministeriitä nyt tässä on, aika monta ja sitten on vaan yksi sellainen, jolla ei ole käytännössä velkaa ollenkaan. Tai siis on, en tiedä, ehkä silloin on ollut hyvin elämässä, että ei tarvinnut koskaan ottaa velkaa. Nykyjärjestelmässä pitää ottaa velkaa, mutta se juttu on siinä, eikö tämä järjestelmä pitäisi laittaa rakentumaan kuitenkin, että se ei olisi se, että koko ajan otetaan velkaa vasten velka aina vähentyisi ja käytännössä omaisuus lisääntyisi sillä Suomen kansallakin. Näin sille, ettei kaikki koko ajan tässä kurimuksessa ja muissa. Olla. Eikö se kuulosta järkevältä? En tiedä, en minä näistä tiedä, mutta yhdestä asiasta tiedän käytännössä, kiitos tämän koronamökötyksen, joka on käytännössä ihan hirveästi kuin käytännössä yritykset ja muut on menossa nurin, niin stockman, joka on siis Hirveän hyvällä paikalla. Helsingissä myy Helsingin keskustan tavaratalonsa pelastusohjelma, maksaa jättivelkoja, montako niitä velkoja oli. Öö, ja velkaa 433 000, velkoja yhteensä 736 000 öö, miljoonaa. 736 miljoonaa. Isoja summia, kun ei menee meikäläisen laskut sekasi. Ja se on se jännä juttu. Tässä ei nyt kerrota, kerrotaks se kuka sen ot, om, omistaa tällä hetkellä. Öö, Sanero, siis, öö, se jännä juttu, mä sanon vaan se käytännössä mitä tää tarkoittaa mun mielestä öö, kun minähän siis, minähän tiedän taloudesta kae, osaan päässä laskutkin ulkoa Kuule, juttu on siinä näyttää siltä, että kun meillä on ollut tää koronamöhke eli tää on vähän niinku omaisuuden uusi jakoa ihmiset köyhtyy tietyt tekijät köyhtyy niin paljon että on pakko myydä ulko, ulkopuolisille ja kuka on se ulkopuolinen ostaja joka on ostanut Stockmannin, mua kiinnostaa ja muitakin paikkoja Suomessa kuulee Tämä ulkomaalastu ihan jättimäisellä määrin, kaikki takopelit ja muutkin tulee tänne. Mä sanon vaan suoraan jotain tässä mielenkiintoista tapahtuu, koska siis jos mietitään vaikka sodan käynti, jos kanssa käyty sotaa, yleensä pyssymies on tullut ja sanon, että tämä kuuluu nyt minulle, mutta kiitos tämän koronan, niin eihän sellaista pyssymiestä enää tarvita, koska käytännössä kaikki suomalaiset yritykset, ne kärsii niin paljon, että on pakko myydä ulkopuolisille. Jihuu! Älyttä! Tämän hienoa ulkomaalaisten näkökannalta, ei tietenkään suomalaisten, mutta kuule, eihän me enää, <laughs> nehän kaikki Henriksson ja muuta, että suomalaisuus on kauheata tai mitä nyt sanoka. Hei! Kiitos, kiitos tämän päivän videon katsomisesta. Täällä selvitettiin näiden meidän johtajiemme taloushallintaa. Ja en tiedä, emme tiedä sitä enempää kuin, että paljonko velkaa heillä on, mutta mitä enemmän, niin ainakaan en, henkilökohtaisesti en tiedä, katsoisinko sitä hyvällä tuosta. No niin, en tiedä. Mutta kuitenkin, paina tykkäsnappia, ja jakakaa videoita ja tilatkaa Lukkarin kanava, jos haluatte saada lisää videoita. Jatkossakin tullaan puhumaan Suomen päättäjistä ja pöyttäjistä ja ö, kaikesta muustakin, mitä sieltä Suomen huipulla ta tapahtuu. Ja ehkä on joskus tästä ö, tavallisestakin elämästä jollakin lailla. Ei sä tiedä, kun nykyään me vaan ollaan siellä ö, omistusasunnoissa ja nostetaan rahoja ministeriviloista ja sillä lailla. Eikö näin, Eikö näe? Kaikkea hyvää teille. Jatketaan.